Honda on panostanut miellyttävän ajokokemuksen luomiseen. Civic on ollut aina hauska auto ajaa, mutta nyt ajokokemus on entistä hienostuneempi. Jousitus on onnistunut kompromissin mukavuuden ja urheilullisuuden välillä. Runsaampi äänieristemateriaalien käyttö sekä paksumpi tuulilasi vähentävät melutasoa auton sisällä. Tuulitunnelin avulla alentunut ilmanvastuskerroin vähentää paitsi kulutusta myös tuulen suhinoita. Ja moottorin sammutusautomatiikkakin on nyt vakiona kaikissa versioissa. Honda tavoitteena oli yltää uudella Civicillä eurooppalaisten kilpailijoiden mukavuustasoon. Ensi tuntumalta tässä on onnistuttu.